Suomalaista nykytaidetta. Kulttuurin kentässä kuvastin. Yle Teema. Eurovision nuorten solistien kilpailu järjestetään toukokuussa Mozartin merkeissä Wienin juhlaviikkojen ulkoilma-avajaiskonserttina. Suomen edustaja tähän kilpailuun valitaan helmikuun 18. päivänä. Kilpailun säännöt löytyvät osoitteesta www.yle.fi/solistikilpailu. Karsintaan lähetettävien äänitteiden tulee olla perillä joulukuun 16. päivänä. Sunnuntai-illan parrasvaloissa nähdään elokuva 11. kansainvälisestä Van Cliburn pianokilpailusta, joka käytiin 4 vuotta sitten. Finalistien paineensietokyky ja esiintymisvarmuus punnitaan monipäiväisen loppukilpailun aikana. Myöhemmin illalla kuulemme voittajiksi selvinneiden soittoa.